No niin, sitten vikaan osioon, joka siis käsittelee enemmän sellaista niinku kauneuspuolta. Ja sitten tässä on myös pari kysymystä sellaisesta kategoriasta kuin tulevaisuus, työ ja opiskelu. Mä voisin melkein ne ottaa tässä ekana, että saa ne alta pois. Eli missä näet itsesi 5 vuoden päästä? Mä näen itteni, että mä oon valmistunut nykyisestä opiskelupaikastani. Mä näen itteni töissä sillä alalla, mitä mä opiskelen ja missä olen nyttenkin töissä. Mä näen, että mä olen ihanan miehen kanssa. Mä näen, että me asumme yhdessä ja meillä on tai ei ole lemmikkiä. Mä näen jotenkin sen tosi silleen, että on niinku elämä kasassa ja on silleen tietää mitä tekee. Missä olet töissä? Mä olen tosiaan töissä hotellin respassa. En viitti välttämättä yritystä tai tason paikkaa tässä sano. En tiedä miten työpaikka siihen suhtautuu. Mutta tosiaan siis mä teen aika isossa ketjussa. Tosiaan ihan hotellin vastaanotossa 3 vuorotöitä. Miksi opiskelet ja mikä susta tulee? Eli tosiaan kuten tuolla introssa tai tuolla sivupalkissa lukeekin, opiskelen restonomiksi, joka on siis minun tapauksessani hotelli- ja ravintola-alan liikkeenjohtoa. Eli enemmän siitä tosiaan se hotelliala mua kiinnostaa, että se raffle-homma ei kiinnosta mua ollenkaan. Ja tosiaan minusta tulee siis restonomi. Ja periaatteessa tällä nimikkeellä mä voin tehdä niitä hommia, mitä mä teen nyttenkin, tai mä voin lähteä kipuumaan ylemmäs, mikä olisi vähän ajatuksena. Ja sitten mennään siihen toiseen osioon, eli kauneus. Eli minkä väriset on sun luonnolliset hiukset? Se on tää perus suomalainen harmaa hiirulainen, miksi sitä nyt haluaa sanoa. Mä sanon sitä itse maantieharmaaksi. Ja tosiaan ne ei sovi mulle ollenkaan. Et mä tykkään paljon enemmän siitä, että mulla on joku tietty väri. Ja sit mulla on siinä kanssa niinku aurinkoraitoja. Tai että tulee raitoja aina välillä. Silleen ihan vaan auringossa muusta. Et on silleen, joillekin siis ne sopii totta kai. Mut itselleni mä en katso, että ne sopii. Että mä oon mieluummin tälleen täysin blondi tai täysin punapää tai täysin brune. Mut niinku, mä en tykkää olla silleen välimismäshi. Kun ostat tuotteita, otatko luomun vai tavallisen? Siis sekin on semmonen, jos puhutaan oikeesti täysin niinku kosmetiikasta nyt, niin mä en siinä mieti luomuutta. Joskus näkee luomutuotteita ja miettii, että no onpa kiva. Mutta se tavallinen on niin paljon halvempi, joka sopii enemmän mun budjetilleni. Ja sitten se tavallinen on enemmän se niinku, no joo, mitä on nyt niinku tottunut ostaa. Et kosmetiikkatapauksessa mä en osta luomua. Siis se käy mielessä, mut se vaan se hipasee ja sit jatkan matkaani. Ei välttämättä ehkä ole se vastaus, mitä ihmiset haluaa kuulla, mutta se on totuus. Käytätkö hiusnaamioita? Mikä on paras? Sekin riippuu, tai se vaihtelee. On hiusnaamioita, mitkä sävyttää hiuksia, jotka on tosi kivoja. Esimerkiksi KC Professionalin Color Maskit. Niin mä tykkään niitä käyttää. Se on semmonen luottotuote, mikä on aina kaapissa valmiina odottamassa palvelusta. Ja sitten jos puhutaan puolestaan niinku tavallisista, jotka ei sävytä, niin tuolla siis on tää Rich, niin niillä on aika hyvä hiusnaamio mun mielestä. Mä oon nyt käyttänyt sitä, niin se silottaa tosi kivasti. Ja sit se oikeesti vie semmosen pörrösyyden pois. Jos puolestaan puhutaan vaikka Aussien näistä 3 Minute Miracle, mitkä mäkin vähän niinku lasken tähän kategoriaan hiusnaamiot nytten, niin se ne ei puolestaan mulla oikein, tai mun hiusta ei oikein tykkää niistä. Sekin toki riippuu vähän siitä, mikä sopii kenenkin hiuksille, mutta ne ei ainakaan niinku esimerkiksi sovi mulle. Mitä tarvikkeita suosittelet aloittavan lakkaajan hankkivan? Perusasiat totta kai. Hyvä base coatti. Tai jos on vaikka silleen, että sun kynnet ei ole vaikka parhaimmassa kunnossa, niin ehkä jotain lisäravinteita. Että sä saat ne silleen vähän vahvemmiksi. Ja sitten jotain kovettajaa. Sitten tosiaan hyvät niinku, että saa hyvän semmoisen pohjustuksen siihen alle. Ja sitten tosiaan se base coatti. Tietenkin oman valintansa mukaan ihania lakkoja. Ei välttämättä tarvi olla 5 helmeriä täynnä asioita, mutta kyllähän se toki auttaa, jos sulla on isompi variaato niitä lakkoja käytössä. Sitten totta kai hyvä kynsilakan poistoaine, joka ei ole liian tujuu.
Ja sitten totta kai mun mielestä se näyttää kivemmalta, jos on hoitanut kynsinauhojansa. Niin jos on joku appelsinitikku ja vähän sen jotain öljyä, niin sillä pääsee mun mielestä jo sen pitkälle. Sitten totta kai pikakuivattaja auttaa aina elämää. Se on todella ihana asia. Niin suosittelen lämpimästi, jos ei ole vielä tämä aloitteleva lakkaaja kuullut sellaisesta asiasta. Niin se pelastaa elämän. Montako vuotta olet lakkaillut kynsiä? Sekin on vähän semmonen yläasteen jälkeen, tai silleen viimeistään amikseen mennessä, mulla oli aina kynsissä lakkaa. Ja sitä kautta sitten kiinnostui niin nail-artista ja sitä kautta sitä oikeasti tekemään kunnolla lakkailua ja alkoi enemmän kiinnittää huomiota kynsien malliin ja muotoon ja siihen niin kuin vahvuuteen tai semmosiin asioihin sitten alkoi vasta jälkeenpäin kiinnittää enemmän huomiota. Sitten oli kysymys, että mikä on vanhin lakkasi ja entä vanhin? Kysymysmerkki. Eli oletan, että tähän olisi joku sana pitänyt tulla vielä väliin, mutta se nyt jäi mysteeriksi. Mikä on vanhin lakkani? Mä itse asiassa just heitin menemään, kun mä siivosin mun helmeriin. Niin mä heitin just menemään. Mä heitin menemään semmosen, se on semmonen haaleanpunainen lakka, minkä mä itse asiassa sain siis jonkun synttäreiltä ala-asteen semmosessa pienessä goodiebagissa. Niin mä tosiaan heitin sen just menee, se oli aika mössöä ja en mä sitä oikeastaan siis koskenut varmaan sen yläasteen jälkeen edes. Mut se oli tosiaan mun vanhin lakka. Ja tykkäätkö enemmän leimaamisesta vai käsimaalauksesta? Mä oon enemmän käsimaalauksen puolella. Et musta tuntuu, että jos on yhtään seurannut mun blogia pidempään, niin se on tullut aika ilmiselväksi. Et mä en tosiaan leimaa kuin kerran silloin sun tällöin. Ja sekin on mulla vähän semmonen, että kun on tottunut, että se kaikissa kynsissä olisi se sama kuvio sun muuta, niin sekin on se, että kun mä en halua leimaa kaikkia kynsiä täyteen, että se on sitten enemmän jossain skidletessä tai sellaisessa mukana. Mut sekin on siis sanoma taitolaisa, että osaa yhdistää niitä verrattuna sit siihen, että sä osaat käsin maalaa jotain. Että ne on tosi, mun mielestä vaatii taitoa molemmat, niin mut mä enemmän mieluummin käsin maalaan, koska mulle siitä tulee vaan enemmän sellainen, että sit katsoo sitä oman työnsä jälkeen on silleen, että jes mä tein tämän itse. Mut silleen molemmat on kivoja, mutta mä mieluummin käsin maalaan. Sitten mitkä ovat kauneimmat tekemäsi kynnet ja siitä sitten kuva, niin se tosiaan tulee tuonne alas, koska mä en nyt ala hienojen ATK-taitojeni kanssa tunkemaan tähän mitään kuvia. Niin toi on niinku aina kysymys, mihin mä itse asiassa vastaan sille erikseen tuossa alhaalla, niin sen voi käydä sieltä sit lukee. Mut tosiaan hei, jos tulee jotain lisäkysymyksiä tai jotain jäi vaivaamaan, tai tosiaan jos mä oon hypännyt taas jonkun asian yli, niin kuin saattaa olla, niin tosiaan laittakaa tonne alas lisää kommentointia. Ja sitten voi muutenkin tosiaan kertoa, että oliko tää nyt kiva, että mä tein tän 3 osassa, vai oliko se vähän sen niinku turhaa. Että jos mä olisin mieluummin vaan valkannut jotkut näistä. Mun mielestä on kuitenkin kiva vastata kaikkiin, mitä on kysytty, koska varmaan se ihminen, joka kysyy sen, haluaa siihen kuitenkin vastauksen. Niin mä mieluummin sitten vaan kategorisoin nää tälleen ja teen ne vähän niinku peräkkäisinä päivinä, teen sitten ne videot tai silleen, miten nyt teinkään edes. En mä edes suunnitellut siihen saakka. Hihi. Joo, tosiaan eipä tässä oikein muuta. Ihanaa kesää kaikille. Ja varsinkin kaikki, jotka on lomalla. Nauttikaa siitä. Aurinko paistaa. Yes.